Mä olen Pekka Tuominen, puukkoseppä ammatilla. Mä olin kiinnostunut puukosta ihan pikkupojasta. Sitten innokkaana retkeilijänä mä mietin, mikä on tärkein työkalu, ja se on jonkunlainen veitsi. Ja sitten kun ollaan suomalaisia, niin meillähän se on sitten puukko. Et mulla on tyypillistä se, että mä teen täysin hioutun terän. Mä haluan, melkein aina haluan saada sen takopinnan sieltä pois. Sitten tässä on tuohipää, mikä on siis ikivanha juttu, mutta mä oon jonkun verran niitä tehnyt. Ja se ei ime mitään ja se on lämmin kylmälläkin ja mukavan tuntunen. Mua ehkä kiinnostaa nykyisin enempi muotoja. Muodon hallinta ja muodon ymmärtäminen, niin se on lähempänä taidetta kuitenkin kuin työkalun tekemistä. Muutama vuosi sitten mä sain Taito Finlandia-palkinnon, joka jaetaan vuosittain yhdelle käsityöläiselle. Se oli aika iso arvostuksen osoitus. Tämä on hyvin yksinkertainen kokonaisuus. Mutta tavallaan se on se vaikeus on myös se yksinkertaisuus just niistä muodoista, että sä saat pysyä sen muodon niin kuin hallinnassa ja sen hyvän näköisenä. Kaikki puukot on veitsiä, mutta kaikki veitset ei ole puukkoja.